Ihminen on turhamainen eläin. Hän laittaa satoja euroja siihen, miltä näyttää. Käydään kuntosalilla, otan kenties botoksia tai leikataan naamasta paremman näköinen. Sitten on vielä se hampaiden valkaisu. Kukaan ei ole tyytyväinen omiin hampaisiinsa, mutta mulle toi tarjoaa tähän ison ja halvan ratkaisun. Mikä siinä hampaiden valkaisusta muka sitten maksaa? Se on K-kirjain. Kun ottaa K-kirjaimen pois ja jälkeelle hampaiden valaisu. Ja siinä mulletoi.com astuu kuvioon mukaan. Meillä on LED-valo hampaille. Tämä tekee sen, mitä hampaiden valkaisu ei pysty. Tämä laittaa bileet suuhun. Sinut on kutsuttu. Tervetuloa! Tämä suussa ei sitten voi oikein syödä eikä puhua, joten kelpaa myös sille ärsyttävälle muijalle.